Avaamme ilmestyskirjan 12. luvun ja luen siitä alusta pari jaetta. Ja näkyi suuri merkki taivaassa, vaimo vaatetettu auringolla ja kuu hänen jalkojensa alla ja hänen päässään seppeleenä 12 tähteä. Hän oli raskaana ja huusi synnytyskivuissaan ja hänen oli vaikea synnyttää. Nämä kaksi Raamatun merkittävää jaetta ovat esillä tänä iltana tässä Raamatun tutkistelussa. Ne muodostavat oman vähäisen osansa sellaisesta Raamatun valtavasta opista kuin Raamatun profeetallinen sana, joka sisällyttää itseensä paljon asioita. Tämä sana ei käsittele meidän sielumme pelastusta sellaisena kuin sitä käsitellään herätyskokouksissa. Eikä se myöskään erikoisessa mielessä käsittele meidän uskon kilvoitustamme. Mutta se esittää meille kuvauksen siitä, mitä tulevina päivinä tulee tapahtumaan jumalallisen ilmoituksen sellaisista asioista, jotka koskevat tulevaisuuden maailman historiaa. Ja tästä syystä uskovat ihmiset ovat kautta koko seurakunnan historian ajan olleet hyvin kiinnostuneita Raamatun profeetallisesta sanasta, ehkä osittain siitäkin syystä, että me olemme luonnostamme uteliaita. Ja me haluaisimme raoittaa sitä verhoa, joka eroittaa meidät huomisesta. Nykyisenä aikana erikoinen syy, joka panee meidät tutkimaan Raamatun kirjoituksia, on kovin epävakaa maailman poliittinen tilanne, jossa on peloittavia piirteitä nykyaikaisten joukkotuhoaseiden vuoksi. Ja tästäkin syystä me olemme jollain tavalla kiinnostuneita siitä, mitä tulevat päivät tuovat tullessaan. Jumala on antanut meille ilmoituksia tulevista maailman tapahtumista siinä tarkoituksessa, että meillä tämän Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Sillä Jumalan ihmiset eivät ole sellaisia ihmisiä, jotka pelkäisivät tulevia päiviä, mutta kuitenkin voi olla niin, että uskovakin ihminen tuntee joskus pelon häivähdystä ja useammassa tapauksessa se johtuu tietämättömyydestä siitä, että asianomainen henkilö ei tiedä, mitä edessäpäin on. Ja yksistään se, että me tulemme tietoisiksi siitä, mitä edessäpäin on, niin se vapauttaa meidät sellaisesta pelosta, joka syntyy tuollaisesta sielun harhailusta ja mielen harhailusta, kun on niin epävarmaa eikä käsitä, mitä on edessäpäin. Ja tästä syystä Jumala on meille antanut profeetallisen sanan, ja ihminen, joka tätä sanaa alkaa ymmärtää Jumalan hengen opettamana, niin hän ei ole enää pimeydessä elävä ihminen, vaan häntä kutsutaan Raamatussa päivän lapseksi. Siitä syystä, että hänellä on profeetallisen sanan valo, joka luo valoaan eteenpäin. Eikä siellä ole mitään outoa, peloittavaa, mystillistä, vaan hänelle asiat alkavat olla selviä. Sellaisia asioita, jotka eivät tule yllätyksinä, vaan ne ovat tuttuja asioita, eikä ainoastaan tuttuja, vaan toivottuja ja odotettuja ja kaivattuja asioita. Nyt esillä olevat Raamatun jakeet, ne ovat jonkinlainen avain tässä ilmestyskirjassa, nehän ovat aivan keskellä tätä kirjaa. Ja niiden henkilöiden varalta, jotka eivät aikaisemmin ole olleet näillä ilmestyskirjaa ja osittain Danielin kirjaa käsittelevillä Raamattutunneilla, näitähän on tässä sarjassa ollut jo monta, tämä on järjestyksessä 25. Haluaisin vain sanoa, että tämä kirjoitus ei koske meidän aikaamme. Näillä Raamatun jakeilla ei ole mitään tekemistä seurakuntatalouskauden aikana ajan kanssa siinä mielessä, kun me nyt elämme Jumalan seurakunnassa, vaan on kysymys ajasta, joka on nimeltään vaivan aika, Jeesuksen, Kristuksen toisen tulemuksen jälkeinen aika.
Kuitenkin pitää käsittää asia niin, että kun meidän Herramme Jeesus Kristus tulee toisen kerran, niin hänen tulemuksessaan on kaksi vaihetta. Kun hän tulee ensimmäisen kerran, ei tietenkään ensimmäistä kertaa, vaan hän tulee nyt seuraavan kerran, niin hän ei tule tänne maan päälle, vaan Raamattu ilmoittaa, että hän tulee pasunan pauhatessa ja ylienkelin äänen kuuluessa. Ja silloin Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Ja meidät, jotka olemme elossa, nimittäin uskovat, meidät temmaistaan yhdessä heidän kanssaan yläilmoihin, ylkää vastaan. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Tämä on ensimmäisessä tessalonikalaiskirjassa sen 4. luvun lopussa, ja se selvästi todistaa, että seurakunta temmaistaan yläilmoihin ylkää vastaan tämän seurakuntatalouskauden loppuhetkessä. Kristus ei siis tule tänne, vaan hänet kohdataan yläilmoissa. Sana on täysin selvä. Mutta siihen ei jää hänen tulemuksensa, sillä 7 vuoden ajan jakson jälkeen meidän Herramme Jeesus tulee yhdessä seurakuntansa kanssa häistä, taivaallisista häistä ja astuu Öljymäelle. Se on hänen tulemuksensa toinen vaihe, silloin hän tulee maan päälle. Tämän vain sanon selvityksenä niille ihmisille, joille Raamatun profeetallinen sana mahdollisesti on aivan outo käsite. Ja jotka eivät ole selvillä, mitkä asiat ovat esillä. Tämä Raamatun jae, johon me olemme tulleet ilmestyskirjan tutkistelussa, ilmestyskirjan 12. luvun jae 1 ja 2, se on keskikohdalla sitä 7 vuoden ajan jaksoa, joka seuraa seurakunnan ylösottoa. Tämän näyn näkijä ja näiden näkyjen näkijä oli Johannes, Kristuksen apostoli vanhalla iällään. Hän näki nämä ihmeelliset näyt Patmos-luodolla noin vuonna 95 tai 96 Jeesuksen syntymän jälkeen. Tämä näkijä oli silloin jo itse noin 80-vuotias vanha mies. Ja nyt hän tuli näissä ilmestyskirjan näyssään tällaiseen kohtaan, ja hän näki, oli suuri merkki taivaassa, vaimo. Oli olemassa vaimo. Merkillinen näky. Näky vaimosta. Ne, jotka lukevat paljon tämän kaltaisia kirjoja, nimittäin Raamatun profeetallista sanaa käsitteleviä kirjoja, ovat mahdollisesti tulleet monenlaisten selityksien kanssa vastakkain. Minäkin olen tullut monenlaisten selityksien kanssa kosketuksiin tutkiessani tätä asiaa. On ihmisiä, jotka sanovat, että tämä vaimo, joka tässä on esillä, on Maria. Neitsyt Maria. Että se, joka syntyy, niin hän on Jeesus lapsi. Nyt kuitenkin on asia niin, että ei Mariaa missään kirjoituksissa nimitetty vaimoksi ennen Jeesuksen syntymää. Hänestä päinvastoin sanotaan, että hän oli neitsyt. Yksistään tämäkin tosiasia vahvistaa sen, että Mariasta ei tässä ole lainkaan kysymys. Ja kun ei Mariasta ole kysymys, niin ei myöskään voi olla kysymys Jeesuksen syntymästä. Ja sitä paitsi, eihän olisikaan mahdollista, että Jeesus syntyisi seurakunnan ylösoton jälkeen suuren vaivan ajan puolessa välissä. Hänhän syntyi jo lähes 2000 vuotta sitten. Kuitenkin muistin virkistämiseksi Jesaja profeetan 7. luvusta, sen 14. jae, joka vahvistaa sen, mitä edellä sanoin. Sen tähden Herra itse antaa teille merkin, katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel. Tämä nimi Immanuel merkitsee Jumala meidän kanssamme. Ja aivan samanlainen ilmoitus on olemassa Matteuksen evankeliumin 1. luvun jakeessa 23. Tämähän onkin vain viittaus edellä mainittuun Jesaja profeetan ilmoitukseen. Katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan, ja tälle on annettava nimi Immanuel, mikä käännettynä on Jumala meidän kanssamme. Nämä pari Raamatun paikkaa ja esitetyt huomautukset ovat riittävä todiste siitä, että kysymyksessä ei voi siis olla neitsyt Maria,
kun puhutaan tästä vaimosta ilmestyskirjan 12. luvussa. Myöskin on sellaisia selityksiä, että tämä on seurakunta. Mutta nyt meidän on huomattava, että seurakunta ei synnytä mitään enää vaivan ajan puolessa välissä. Se on temmaistu ylös tästä maasta ja se on viety taivaisiin häihin, eikä seurakunta synnytä enää lapsia. Hengellisestihän me käsitämme asian selvästi, että seurakunta täällä ajassa synnyttää hengellisiä lapsia sanan kautta. Mutta ei sitten enää, kun seurakunta on ylös temmaistu. Ja me olemme aikaisemmilla ilmestyskirjan luennoilla havainneet, että ainoa tyydyttävä selitys koko tälle kirjalle on se, että seurakunta temmaistaan tästä maailmasta pois ilmestyskirjan 3. ja 4. luvun välillä. Sen tähden, mitä tulee ilmestyskirjaan sen 4. luvusta eteenpäin, niin se puhuu koko ajan seurakunnan ajan jälkeisestä ajasta. Ja niinpä tämäkin Raamatun kohta puhuu, seurakunnasta ei myöskään tänä aikana, missä me nyt elämme, missään kirjoituksessa sanota, että se olisi vaimo. Ja sellaista kirjoitusta ei ole. On yksi kirjoitus, nimittäin toisessa korintolaiskirjeessä 11. luvun jakeessa 2, joka käyttää vertauskuvallisessa mielessä seurakunnasta sanaa neitsyt. Mutta sekin on vain hengellinen vertauskuva. Ja siinä sanotaan näin. Sillä minä kiivailen teidän puolestanne Jumalan kiivaudella, minähän olen kihlannut teidät miehelle, yhdelle ainoalle, asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Mutta tässä mielessä, kun puhutaan neitsyestä, tarkoitetaan vain seurakunnan puhtautta, sitä puhtautta, joka meillä on uskon kautta Kristuksen Jeesuksen vereen. Eikä mitään sen enempää. Tosin sitten myöhemmin ilmestyskirjan 19. luvussa ja sen 7. jakeessa seurakuntaa nimitetään karitsan vaimoksi, mutta se on Kristuksen häitten yhteydessä. Ja tässä sanotaan näin, iloitkaamme ja riemuitkaamme ja antakaamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet ja hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Siis ensimmäinen kerta, kun seurakuntaa nimitetään vaimoksi, se on vasta sitten, kun seurakunta on temmaistu täältä alhaalta ylös kirkkauteen. Ja sitten käytetään tämän kaltaista kuvakieltä, joka itse asiassa vain tarkoittaa, että seurakunnan yhteys Kristukseen tulee vielä läheisemmäksi siellä ikuisuuden puolella. Se on nytkin läheinen. Mutta kun meissä olevat vajavuudet ja esteet poistuvat, niin silloin tämä yhteys siellä kirkkauden maassa tulee olemaan täydellinen. Ilmestyskirjan 12. luku ei siis voi missään tapauksessa puhua seurakunnasta vaimona siitäkään syystä, että seurakunta on jo otettu silloin ylös ja on Kristuksen tuomioistuimen edessä. Ainoa pätevä selitys tästä vaimosta on se, että tämä vaimo 12. luvussa on Israelin kansa. Ja tämä voidaan monillakin eri kirjoituksilla todistaa, erikoisesti siitä syystä, että Raamattu nimittää Israelia Jumalan vaimoksi. Raamatullisessa kielessä, vanhoissa profetioissa, useissakin eri paikoissa on tätä kansaa nimitetty tällä tavalla. Avaamme Jesaja-profeetan. Jesaja-profeetan kirjassa luvussa 54. Luetaan tämän luvun alussa tällaisia sanoja. Riemuitse sinä hedelmätön, joka et ole synnyttänyt, huuda ilosta ja riemahda sinä, joka et ole synnytyskivuissa ollut. Sillä hyljätyllä on lapsi enemmän kuin aviovaimolla, sanoo Herra. Tee avaraksi telttasi sija, levennettäköön sinun majojesi seinien kangas. Älä säästele, pidennä teltta köydesi ja vahvista vaarnasi.
Sillä sinä olet leviävä oikealle ja vasemmalle, sinun jälkeläisesi ottavat omiksensa kansat ja tekevät autiot kaupungit asutuiksi. Älä pelkää, sillä et sinä häpeään joudu, älä ole häpeissäsi, sillä et sinä olet pettyvä. Nuoruutesi häpeän sinä olet unhottava, leskeytesi pilkkaa et ole enää muistava, sillä hän, joka sinut teki, on sinun aviomiehesi. Herra Sebaotan hänen nimensä, sinun lunastajasi on Israelin pyhä, hän, jota kaiken maan jumalaksi kutsutaan. Sillä niin kuin hyljätyn, syvästi murheellisen vaimon on Herra sinut kutsunut, nuoruuden vaimon, joka on ollut halveksittu, sanoo sinun jumalasi. Tässä on tämänkaltainen kertomus Israelin kansasta. Jumala puhuu nimittäin koko ajan tässä Israelin kansalle, ja tämä sana aivan selvästi kutsuu tällaisella runokielellä Israelin kansaa Jumalan vaimoksi. Jos menemme Jeremia profeettaan seuraavaan kirjaan, Jesaja profeetan jälkeen, 3. lukuun, ja luemme siitä jakeet 11 ja 12, niin me löydämme jälleen tämän kielen käytön. Ja Herra sanoi minulle, luopio vaimo Israel on osoittautunut hurskaamaksi kuin Juuda, tuo uskoton. Mene ja julista nämä sanat pohjoiseen päin ja sano, palaja sinä luopio vaimo Israel, sanoo Herra. Minä en enää synkistä teille kasvojeni, sillä minä olen armollinen, sanoo Herra, enkä pidä vihaa iankaikkisesti. Tässä kohdassa Israelin kansaa kutsutaan luopiovaimoksi siitä syystä, että tämä kansa, josta olivat isät, Abraham kansakunnan perustaja ja uskovaisten isä, tuo vanha patriarkka, sen jälkeen he saivat Mooseksen kautta lain. Sitten Jumala lähetti heille profeettoja, mutta vaikka he olivat Jumalalta saaneet todellisen sanan ilmestyksen ensimmäisenä kansana koko maan piirin päällä, niin he alkoivat palvella epäjumalia, ja siitä syystä heitä kutsuttiin luopiovaimoksi. Ja näitten heidän syntiensä tähden, joka huipentui siihen, että he sanoivat Jeesusta ristiin naulittaessa, tulkoon hänen verensä meidän ja meidän lastemme päälle. Näistä syistä on selitettävissä koko Israelin kansan tuskien taivalla viimeisen 2000 vuoden aikana. Näissä heidän synneissään on selitys, minkä tähden Jeremia jo aikoja ennen Kristuksen syntymää kutsui sitä kansaa luopiovaimoksi. On olemassa vielä muukin kirjoitus näiden kirjoitusten vahvisteeksi, nimittäin Hosean kirjan 3. luvussa, jos vaikka luemme siitä vain 16. jakeen, profeetta Hosea, vanhan testamentin profeettoja, hän sanoo näin 3. luvussaan ja jakeessa 16. Anteeksi, toisessa luvussa se onkin. Sinä päivänä, sanoo Herra, sinä puhuttelut minua minun mieheni, etkä enää puhuttele minun baalini. Kun he olivat nimittäin palvelleet epäjumalia, baalnimistä epäjumalaa erikoisesti, niin tässä profeetta ennusti, että tulee aika, jolloin tämä kansa kääntyy Jumalan puoleen ja sanoo Jumalalle minun mieheni. Voisimme tietenkin poimia lukuisia muita Raamatun kohtia, mutta nämä kolmekin vanhan testamentin profetian todistusta riittävät ilmaisemaan, että Israelia kutsutaan vaimoksi, Jumalan vaimoksi. Nyt kuitenkaan se yksistään ei riittäisi meille todistamaan, että ilmestyskirjan 12. luvun ensimmäisen jakeen nainen on Israel. Ellei nimenomaan tällä naisella vaimolla ilmestyskirjassa olisi selvät Israelin kansan tuntomerkit. Tässähän nimittäin luettiin tässä jakeessa ja näkyy suuri merkki taivaassa, vaimo vaatetettu auringolla ja kuu hänen jalkojensa alla ja hänen päässään seppeleenä 12 tähteä. Oikeastaan tämä ilmoitus, että oli merkit, oli kuu, aurinko ja 12 tähteä, on erittäin selvä todistus siitä, että kyseessä oli tosiaankin luonnollinen Israel.
Selvitys tähän löytyy ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, sen luvusta 37, 9. jakeesta 11. Ja hän näki vielä toisenkin unen, jonka hän kertoi veljilleen ja sanoi, minä näin vielä unen, katso aurinko ja kuu ja 11 tähteä kumarsivat minua. Ja kun hän kertoi sen isälleen ja veljilleen, nuhteli hänen isänsä häntä ja sanoi hänelle, mikä uni se on, jonka sinä olet nähnyt? Olisiko minun ja äitisi ja veljesi tultava kumartamaan sinun eteesi maahan? Tämä unen näkijä oli Joosef-niminen nuorukainen, yksi niistä 12 veljeksestä, jotka kuuluivat Jaakobin patriarkan perheeseen. On muuten erittäin mielenkiintoista huomata, että tämä mies, josta tässä nyt on puhe, jonka poikia nämä 12 olivat, joista Joosef oli yksi, niin hänen nimensä oli muutettu. Me tunnemme hänet Jaakobina, mutta Jumala muutti hänen nimensä Israeliksi. Ja siitä johtuu tämän kansakunnan nimi. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, sen luvussa 32, jakeessa 28, on tällainen Jumalan sana. Silloin hän sanoi, sinun nimesi älköön enää olko Jaakob, vaan Israel. Sillä sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisten kanssa ja olet voittanut. Tämän unen näkijän Joosefin isä oli nimeltään Israel. Toinen järjestyksessä kansakunnan kantaisistä. Tai kolmas oikeastaan. Tässä järjestyksessä, kun vanha testamentti sen selittää. Nyt, kun Joosef näki tämän unen, niin se totisesti tarkoittikin sitä, että hänen isänsä on se aurinko. Ja hänen äitinsä on se kuu ja hänen 11 veljeään ovat ne tähdet. Sen tähden aurinko, kuu ja tähdet, ne ovat tämän jumalallisen suurunen perusteella Israelin kansan tunnukset. Raamattu tuntee ne sellaisena. Nyt se, että Joosef näki vain 11 tähteä, se johtui siitä, että hän itse oli se 12. Sen tähden tämän kuvauksen perusteella, joka ilmestyskirjassa on, me voimme erittäin hyvin tunnistaa, että oli kysymyksessä sellainen vaimo, joka oli esikuva Israelin kansasta. Siihen ei jää minkäänlaista epäilyksen varaa, jos me keräämme kaikki nämä asiat oikealla tavalla yhteen. Ja se on erittäin tärkeä tehdä itselleen selväksi tämä asia, sillä tämä koko ilmestyskirjan 12. luku ei selviä mistään muusta lähtökohdasta kuin siitä, että tämä vaimo on Israelin kansa. Kaikki muut selvitykset ovat sekavia tai ne jäävät lyhyeksi ja monta paikkaa jää selvittämättä, mutta sillä tavalla, että käsitetään tämän vaimon olevan Israelin kansan, sillä tavalla ei mikään tähän liittyvä profeetallinen sana jää selittämättä, vaan kaikki putoavat oikeaan kohtaansa niin kuin hieno palapeli. Raamattu on siitä erikoinen kirja, että jos johonkin asiaan löytyy avain, niin silloin avautuu koko sitä asiaa käsittelevä talo. Kaikki ne ihanuuksineen ja rikkauksineen, mutta ellei ole oikeaa avainta, niin joudutaan mahdottomiin vaikeuksiin. Minä olen lukenut etevien miesten kirjoituksia, jumaluusopin tohtoreita ja muidenkin tieteiden tohtoreita, jotka ovat väkisin yrittäneet tehdä tästä sellaisen sekoituksen, että tämä nainen on sekä seurakunta että Israel, ja kaikki ne ovat olleet järjestään ontuvia. On siis mitä ilmeisintä, että tässä on kysymyksessä Israelin kansa. Ja toisaalta on myöskin niin, että ainoa kansa, jolla suurena vaivan aikana on synnytyskipuja, se on Israel. Raamattu ei tunne yhtään mitään muuta kansaa, joka synnyttäisi jotakin hengellistä tuona maailman aikana kuin Israelin kansa. Ja se on erittäin vahva fakta tässä asiassa,
Sillä seurakunta on synnyttämisensä synnyttänyt ja viety kotiin. Ja sen jälkeen tulee Israelin kansan aika, ja silloin tämä kansa myöskin tuntee synnytyskipuja, ja tätä aikaa nimitetään erikoisesti, että se on Jaakobin ahdistus. Tämän miehen ahdistus, jonka nimi on Israel. Israelin ahdistus. Vanhoissa profeetoissa se on ilmaistu. Sen tähden tämä toinen jae, joka tässä on olemassa, hän oli raskaana ja huusi synnytyskivuissaan, ja hän oli vaikea synnyttää. Se todistaa sitä valtavaa puristusta ja ahdistusta, joka Israelin kansalla on seurakunnan ylösoton jälkeisenä aikana. Me näemme nyt ja olemme nähneet, mitenkä tämä kansa on ollut vaikeuksissa tämän sukupolven aikana, joka on minun ikäistäni sukupolvea. Me muistamme erittäin elävästi, meissä on miehiä ja naisia tässä kokouksessa, jotka Suomen radiosta vuonna 1932 ja 1933 ja niinä vuosina kuuntelivat, kun Saksan diktaattori Adolf Hitler puhui saksan kielellä, jota minäkään ymmärrän yhtään, mutta minä olen omilla korvillani kuullut tämän vuosisadan yhden verisimmän diktaattorin pitävän puheita. No tähän asiaan se liittyy vain sikäli, että juutalaisia tapettiin hänen määräyksestään 6 miljoonaa kaasukammioissa ja keskitysleireillä, ja tällä kansalla on ollut ahdistusta, mutta kun puhutaan näistä ahdistuksista, ne ovat olleet siitä syystä, että tämä kansa palaisi isiensä maalle, jonka me olemme nähneet tapahtuvaksi toisen maailmansodan jälkeisenä aikana. Mutta sillä ei ole vielä mitään tekemistä. Se on vasta näiden suurten synnytystuskien alkua, sillä nämä suuret synnytystuskat ovat vaivan aikana, kun Herra on vienyt seurakuntansa pois. Ei siis Israelin kansalla ole mitään helppoa tulevaisuutta. Vaikka me rukoilemme sen kansan puolesta, rakastamme sitä kansaa, sillä sen kansan kautta syntyy Jeesus, maailman vapahtaja, sen kansan kautta me olemme saaneet Raamatun. Ja meillä on paljon syytä kiittää Jumalaa siitä kansasta, mutta me tiedämme, että se kansa kulkee vaikeita aikoja kohti, ja siitä kertoo tämä toinen jae. Jeesus itse puhui näistä asioista, ja ajattelin, että on varmaan paikallaan tänä iltana erikoisesti kiinnittää huomiota meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen sanoihin, kun hän puhui näistä asioista, jotka liittyvät ilmestyskirjaan. Avaamme Matteuksen evankeliumin luvun 24. Nythän me emme voi lukea kovin pitkiä katkelmia Raamatusta. Ja on varmaa, että yksi ainoakin Raamatun luku vaatisi pitkällisen selityksen, jos ajattelemme lähinnä ihmisiä, jotka eivät ole kovin paljon selvillä Raamatun profeetallisesta sanasta. Mutta luen täältä kuitenkin jae jakeelta 24. luvusta Matteuksen evankeliumia 7. jakeesta lähtien. Ehkäpä oikeastaan jo 6. Ja te saatte kuulla sotien melskettä ja sanomia sodista, katsokaa ette peljästy, sillä näin täytyy tapahtua, mutta tämä ei ole vielä loppu. Sodista. Sotiahan on ollut aina. Mutta sitten hän täsmentää tätä asiaa, sillä kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan, ja nälän hätään ja maanjäristys tulee monin paikoin. Nyt nimittäin vanhan ajan historia ei tuntenut siinä mielessä valtakuntien välisiä sotia, kun me tunnemme tänään. Vanhan ajan historia oli armeijoiden välistä taistelua, avonaisilla kentillä useimmiten. Se oli sellaista nykyaikaiseen jalkapallopeliin verrattavaa voimainmittelyä, jossa armeija taisteli armeijaa vastaan. Vasta ensimmäinen ja varsinaisesti toinen maailman sota tunsi totaalisen sodan periaatteen, jolloin koko kansakunta organisoitiin kansakuntaa vastaan. Ja tällainen sota, kun kansa nousee kansaa vastaan, se ei jätä koskettamatta ketään, se koskee naisia ja lapsia. Se koskee rintamajoukkoja yhtä hyvin kuin kotirintamalla olevia ihmisiä, koska se on niin sanottu totaalinen sota. Meistä monet olemme kokeneet tämän totaalisen sodan, 2 sotaa, talvisodan ja myöskin sitä seuranneen jatkosodan, ja monet teistä olette jopa kokeneet ensimmäisen maailmansodankin. Mutta ei kovin monet, vain harvat ehkä muistavat sellaisia asioita. Kuitenkin
Tässä 8. jakeessa, joka seuraa, sanotaan, mutta kaikki tämä on synnytystuskien alkua. Mitä ikinänsä puhutaan suurista kansainvälisistä sodista ja selkkauksista, ensimmäisestä ja toisesta maailmansodasta ja mahdollisesti vielä senkin jälkeen tulevista, niin ne ovat synnytystuskien alkua. Ja tämä synnytystuskien alku merkitsee sitä, että on syntyvä Israelin kansasta pelastettujen joukot. Huomatkaa, mitä minä sanon teille. Sanon teille, että joukot. Tämä kansa tulee synnyttämään vielä 2 joukkoa seurakunnan jälkeisenä aikana, 2 pelastettujen valtavaa joukkoa. Ja siitä puhutaan nimenomaan myöskin ilmestyskirjan 12. luvussa, sillä siinä puhutaan sen ensimmäisen joukon syntymisestä. Sillä niin kuin tämä nainen edustaa kokonaista kansaa, niin se poikakin edustaa joukkoa eikä yhtä ihmistä. Profeetallisessa kielessä ja kielen käytössä on tarkoin huomattava, mistä puhutaan. Puhutellaanhan seurakuntaakin usein yksilömuodossa ja siinä on sisällä miljoonia. Samalla tavalla tämä nainen, joka on juutalaiskansa, Israelin kansa, se sisältää miljoonia ihmisiä ja myöskin se syntyvä, siitä syntyvä on joukko eikä yksilö. No niin, jatketaan tätä Jeesuksen sanaa. Silloin teidät annetaan vaivaan ja teitä tapetaan, että joudutte kaikkien kansojen vihattaviksi minun nimeni tähden. Tämähän on osittain totta juutalaisista ollutkin kautta aikojen, ja 10. jae sanoo, ja silloin monet lankeavat pois, ja he antavat toisensa alttiiksi, ja vihaavat toinen toistaan. Ja monta väärää profeettaa nousee, ja he eksyttävät monta. Katsokaa, erikoisesti suurena vaivan aikana ilmestyy itse Antikristus, ilmestyy väärä profeetta, joka tekee suuria tunnustekoja ja ihmeitä. Mutta me emme tässä nyt tätä asiaa lähemmin tutki, ehkä myöhemmässä vaiheessa. Ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Tässäkin tämä sana laittomuus, se selvästi viittaa antikristilliseen aikaan, sillä tätä antikristusta kutsuu Paavali opetuskirjeessään tuo laiton. Tuo laiton. Ja tämä valtakunnan evankeliumi pitää saarnattaman kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille ja sitten tulee loppu. Onhan muun muassa ilmestyskirjassa ilmoitus, että enkelikin kulkee keskitaivaalla ja julistaa tämän valtakunnan evankeliumi. Me palaamme siihen asiaan myöhemmin. Ilmoitan vain teille tässä yhteydessä, että nämä Jeesuksen sanat nimenomaan kuuluvat vaivan ajan tapahtumiin. Se, että niissä voi olla jotakin sellaista, joka myöskin on toteutunut aikaisemmin, mutta itse asiassa myöhemmin ilmenee, että tässä on kysymys niistä asioista. Sillä 15. jae sanoo, kun te siis näette hävityksen kauhistuksen, josta on puhuttu profeetta Danielin kautta seisovan pyhässä paikassa, joka tämän lukee se tarkatkoon. Silloin ne, jotka Juudeassa ovat, paetkoot vuorille. Joka on katolla, älköön astuko alas noutamaan, mitä hänen huoneessansa on. Ja joka on pellolla, älköön palatko takaisin noutamaan vaippaansa. Huomatkaamme, kuinka tämä kuva tuli pieneksi. Se ei koskekaan koko maailmaa, vaan se koskee Juudeassa olevia Israelin kansan lapsia. Me emme asu Juudeassa, sen tähden tämä ei voi koskettaa meitä. Jumalan seurakunta ei asu Juudeassa. Jumalan seurakunta asuu kaikkialla maailmassa. Jumalan seurakunta viedään täältä pois kaikkialta maailmasta, mutta Israelin kansa asuu Juudean maalla. Ja kun Jeesus sanoi, että hän, kun te siis näette hävityksen kauhistuksen, josta on puhuttu profeetta Danielin kautta seisoman pyhässä paikassa, niin hän puhuu Jerusalemin temppelistä. Ei hän puhu muusta pyhästä paikasta. Tämä voidaan selvästikin Danielin kirjalla ja monilla muilla kirjoituksilla todistaa, että Jeesuksen puheen avain, tämä 15 jae, puhuu pyhästä paikasta, Jerusalemin temppelistä, puhuu hävityksen kauhistuksesta pyhässä paikassa, ja nyt ei ole koko temppeliä vielä, kuulkaa.
tänä iltana, kun me olemme tässä Lahden helluntaiseurakunnan rukoushuoneella, ei ole koko tätä pyhää paikkaa vielä olemassakaan, sillä Jerusalemin temppeli on hävitetty ja siellä seisoo moskeja ja temppeli alueella, mutta kun Herramme Jeesus Kristus tulee, niin niissä vaiheissa se temppeli rakennetaan. Ja kun se temppeli on rakennettu ja Herra on vienyt seurakuntansa pois, ilmestyy Antikristus. Ja hän saa aikaan hävityksen kauhistuksen pyhässä paikassa, kun hän astuu siihen temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Ja häntä rukoillaan niin kuin Jumalaa. Silloin toteutuu meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen profetia, jonka hän sanoi juutalaisille, että minä olen tullut isäni nimessä, minua te ette ottaneet vastaan, mutta toinen tulee omassa nimessään ja hänet te otatte vastaan. Niin Jeesus sanoi juutalaisille. Ja sitten jatketaan. Minä nyt luen vain näin suurin piirtein herättääkseni teidän mielessänne valtavia kysymyksiä, sillä voi olla niin, että huomenna työssä tai koulussa tai missä hyvänsä, jos on väliaikaa, niin jotakin voi vaivata Jumalan sana, ja jos ihmisen mieltä vaivaa Jumalan sana, niin se ei ajattele turhia. Sen tähden sanotaan, Jeesuskin rukoili, että pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuuksen. Sen tähden minä aina saarnaan siinä mielessä, että saisin ihmisille hieman vaivaa tästä asiasta, että he alkaisivat miettiä, mitä Raamattuun on kirjoitettu. Ja sen tähden ei tämäkään puhe mikään valmis puhe ole, enkä minä ole tarkoittanutkaan sitä valmiiksi puheeksi, sillä mitä te tekisitte, jos minä puhuisin niin valmiin puheen. Ja minä sitä paitsi pystyisikään pitämään niin valmista puhetta, ettei joku jo mennessään sanoisi kaverille, että olisi se pitänyt vähän paremmin selittää sitä. Ei se nyt selitä paremmin tätä asiaa kuitenkaan, ja vaikka yrittäisikin, niin te sanoisitte sitten, että kovasti se yritti, mutta ei sittenkään onnistunut. Mutta tässä on mielenkiintoinen jatko tähän Jeesuksen sanaan. 19 jae, voi raskaita ja imettäväisiä niinä päivinä, mutta rukoilkaa, ettei teidän pakonne tapahtuisi talvella eikä sapattina. Katsokaa, Israelin maalla talvet voivat olla erittäin kylmiä, ja kun ei ole aikaa hakea vaippaansa, niin palelee, kun on niin kiire, sinä hirmuisena Jaakobin ahdistuksen aikana. Eikä sapattinakaan, kun sapattina ei saa tehdä. Vanhan juutalaisen lain mukaan yli sapatin päivän matkaa, joka lienee kilometrin tai vähän ylitse. Ja kun he pystyttävät temppelin, niin he alkavat palvella Jumalaa vanhan testamentin määräysten mukaisesti. Ja on hirmuista lähteä sapatin päivänä niin pitkälle matkalle. Ihminen lähtiessään pakoon sotii omaa tuntoa vastaan, koska se on sidottu Mooseksen lakiin, mutta se ihminen on juutalainen, mehän emme ole juutalaisia. Toiset ovat yrittäneet uskovaisia hirttää näillä jakeilla ja tehdä heistä sapattilaisia, mutta kun me emme ole juutalaisia, niin me emme ole sapattilaisiakaan. Ja sitten 21. jäi. Sillä silloin oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän asti, ja eikä milloinkaan tule. Näistä Jeesuksen sanoista johtuen, tämän sen 7 vuoden vaivan ajan loppujaksoa, eli 3,5 viimeistä vuotta, kutsutaan suureksi vaivan ajaksi, eli suureksi ahdistukseksi. Se on suurin, mitä koskaan on ollut, mutta se on tuleva aika, se ei ole tämä meidän aikamme. Meidät Herra vie ylös taivaan häihin ennen kuin se aika tulee, sillä hän ei ole säätänyt meitä vaivaan, vaan pelastumaan meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Ne ovat apostoli Paavalin sanat tessalonikalaiskirjeestä, eivät ne minun sanani ole. Ja sitten jatketaan, ja ellei niitä päiviä olisi lyhennetty, ei mikään liha pelastuisi, mutta valittujen tähden ne päivät lyhennetään. On nimittäin olemassa valittuja juutalaisia, Israelin kansan lapsia, jotka pelastuvat suuren vaivan ajan loppuvaiheessa, ja kun Antikristus vainoaa sitä kansaa, niin 7 vuoden vaivan aikaa pitää lyhentää sieltä loppupäästä, ettei ne kaikki tule tapetuiksi, sillä jos juutalaiset kaikki tapettaisiin, niin silloin todistettaisiin, että Raamatun profetia on valhetta. Tässä ei siis ole puhe meidän
pelastuksestamme eikä meistä, jotka myöskin olemme valittuja, vaan juutalaisista valitusta kansasta, joka tulee sen vaivan ajan lopulla pelastumaan. No niin, nyt luemme Jesaja profeetasta. Jätän tämä nyt teidän mietittäväksi. Jos kysymyksiä ilmaantuu, niin niitähän voitte vaikka kirjoittaa paperilapulle ja jättää johonkin mihinkä tahansa vain tänne eteen, sillä jos Jumala suo, että seuraavan kerran kokoonnumme, niin voisimme pitää yhden illan ja vastata pelkkiin kysymyksiin. Afrikassa ei saarnaaminen koskaan ole edustanut opetusta. Jos joku tulee ja saarnaa sellaisen saarnaan kuin minä pidän nyt teille tässä, niin he eivät kutsu tätä, että tämä on raamattu tunti tai opetus, ne sanovat, että se oli saarna. Vasta sitten, kun se kansa saa kysyä kesken kaiken puhujalta, että mitä sinä oikein sanot ja mitä sinä oikein tarkoitat, ja että siihen vastataan, eikä henki mihinkään katkea siitä eikä pakene, että tulee keskeytyksiä, tuhkatiheää kysymyksiä, jos löytyy sellainen puhuja, joka ei lainkaan suutu, mutta vastaa säyseästi, ja jos ei tiedä, niin myöntää tyhmyytensä. Sitten ne menevät pois sanoa, että nyt löytyy opettaja. Minä oikeastaan toivoisin, että syntyisi sellainen välitön suhde puhujia ja kuulijoiden välille, jossa kaikki olisivat mukana. Se olisi erittäin hienoa. Mutta kun taas pakkaset tulee ja muuten on nytkin jo kylmän kalsea, niin me ennestäänkin jäykistymme hyvin nopeasti, eikä kukaan uskalla edes näyttää naapurilleen, mitä ajattelee, ennen kuin sitten vasta parhaan ystävänsä kanssa laukaisee, kun on tultu turvallisesti johonkin neljän seinän sisäpuolelle. Tämä on varma, ettei kukaan kuuntele eikä ota nauhalle. Jesaja profeetta 66. luvussa sanoo tällaisia sanoja. Ja nythän tämä nimittäin liittyy siihen ilmestyskirjan kohtaan, 7. ja 8. Ennen kuin Siion kipuja tuntee, hän synnyttää. Ennen kuin hänelle tuskat tulevat, hän saa poika lapsen. Kuka on sellaista kuullut? Kuka sen kaltaista nähnyt? Syntyykö maa yhden päivän kivulla tai synnytetäänkö kansa yhdellä haavaa? Siionhan tunsi kipuja ja samalla jo synnytti lapsensa. Selitykseksi sanon vain, että Jumalan Siion, josta tässä nyt puhutaan, on Jerusalemi. Jerusalemissa on Siion, Siionin vuori. On olemassa raamatun kielenkäytössä kaksi Siionia, taivainen Siion ja maallinen Siion. Ja tässä kielenkäytössä Siion merkitsee Israelin kansaa. Siion, ennen kuin tuntee kipuja, se synnyttää, ennen kuin hänelle tuskat tulevat, hän saa poikalapsen. Nyt on nimittäin niin, että tämä poikalapsi, joka tässä on ollut esillä, se syntyy vaivan ajan puolessa välissä ja se ensimmäinen puolikas on se pieni vaiva. Silloin ei ole vielä Jaakobilla niitä mahdottoman suuria ahdistuksia. Sitten kun tämä Siion tuntee ne suuret kivut, silloin se synnyttää lapsensa, eli jäännös pelastuu Israelin kansasta kansana armon valinnan mukaan. Tämä Jesajan kirjoitus on selvä viittaus ilmestyskirjan 12. lukuun. Ja se puhuu niistä ihmisistä, jotka pelastuvat vaivan aikana Israelin kansasta. No niin, luemme vielä Jeremia profeetasta, ennen kuin lopetan. Ja yritän kohta lopettaa, vaikka tämä aineisto näyttää olevan liian runsas tähän esitykseen. Mutta koitan näistä raamatun jakeista selvitä, todistaakseni vain, että se mikä syntyy, syntyy Israelin kansasta ja että kysymys on joukosta. Sen pidemmälle en tänään tässä asiassa pyrikkään. Jeremia profeetan 30. luku puhuu myöskin tästä asiasta, jos luemme 6. jakeesta eteenpäin. Voi suuri päivä, ei ole sen kaltaista, se on Jaakobille ahdistuksen aika, mutta hän on pelastuva siitä. Ja sinä päivänä, sanoo Herra Sebaot, minä särjen ikeen sinun kaulastasi ja katkaisen sinun siteesi. Eivätkä tee enää muukalaiset heitä palvelijoikseen, vaan he saavat palvella Herraa Jumalaansa ja Daavidia kuningastansa, jonka minä heille herätän. Tämä on Israelin kansalle sanottu Jaakobin ahdistuksen ajan jälkeen. Tulee tällainen ihmeellinen aika.
sille kansalle. Vapauden ihmeellinen aika. Ja jos luemme vielä loppuun Sakaria profeetasta 13. luvun, niin sieltä me löydämme sen, mitä tapahtuu sille kansalle tuon ajan lopussa. Täällä sanotaan näin. Sinä päivänä on Daavidin suulla ja Jerusalemin asukkailla oleva avoin lähde syntiä ja saastaisuutta vastaan. Ja edellinen luku on todistanut, että 10. jakeessa, että tämä armon ihmeellinen aika johtuu Kristuksen ilmestymisestä. Ja minä vuodatan Daavidin suvun päälle ja Jerusalemin asukasten päälle armon ja rukouksen hengen. He katsovat minuun, jonka he ovat lävistäneet, ja he valittavat häntä niin kuin valitetaan ainokaista. Murehtivat häntä katkerasti niin kuin murehditaan katkerasti esikoista. He katsovat minuun. Tämä on Kristuksen henki. Kun Jeesus tulee yhdessä seurakuntansa kanssa ja astuu Öljymäelle, silloin juutalaiset, jotka hänet ristiin naulitsivat tai sanovat ristiin naulitse, he näkevät hänet, jonka he lävistivät, itkevät niin kuin ainokaista itketään, silloin he tuntevat Messiaansa sinä päivänä. Mutta se on vaivan ajan lopussa oleva, eikä anna siis vastausta vielä meidän kysymykseemme, mikä on tämä poika lapsi 12. luvussa syntynyt. Me olemme nyt vain saaneet vastauksen siihen, että tämä vaimo on Israel. Ja tämän vaimon synnytyskivut ovat Jaakobin ahdistuksen aika, Israelin kansan suuri ahdistuksen aika, Herran Jeesuksen tulemuksen jälkeinen aika, kun seurakunta on viety ylös. Kahden viikon kuluttua Jumala suo, että elämme ja voimme kokoontua Raamattutunnille tätä aihetta käsittelemään, niin me etsimme vastauksen, kuka on tämä poikalapsi. Ja muihinkin asioihin, sillä siinähän ilmaantui ei ainoastaan poikalapsi, vaan lohikäärme, joka taisteli tätä poikalasta vastaan. Ja siihen sisältyy paljon sellaisia asioita, jotka koskettelevat Israelin kansan erikoista historiaa, joka kulkee kuin Raamatun profeetallisen sanan punaisena lankana alusta loppuun asti. Tämä kirja on sellainen kirja, että näyttää siltä, että joissakin kohdissa on työlästä yhden tunnin aikana sanoa riittävästi kahdesta jakeesta. Mitä sitten sanommekaan koko valtaisesta kirjasta, kirjakokoelmasta, jossa on 66 kirjaa. Meillä on tässä mahtava aarteisto. Kokonainen kirjasto kädessämme, ja Jumalan henki on meitä itse kutakin niin auttava, että me voimme täältä ammentaa sieluillemme sitä voimaa, mitä me tarvitsemme tämän aikakauden henkien taistelussa. Ja kun me tätä voimaa ammennamme, niin me tunnemme oikein sielussamme, että totisesti meillekin avautui valtaisa lähde syntien saastaisuutta vastaan silloin, kun Jeesus sanoi, se on täytetty Golgatan ristillä. Herra, meitä auttakoon itse kutakin pyhän hengen voiman kautta, niin että rakastuisimme tähän kirjaan, sitä tutkisimme päivät ja yöt silloin, kun voimme, ja tutkisimme myöskin maailman tulevia tapahtumia tämän kirjan sanoman valossa. Silloin meillä on turvallista kulkea eteenpäin, ja me kaikissa meteleissä, myrskyissä ja kaikissa kuulemme meidän taivaisen isämme äänen. Profeetallisten kellojen soiton, jotka puhuvat paremmasta huomispäivästä, Kristuksen Jeesuksen iankaikkisesta valtakunnasta. Aamen.